Tervehdys arvon katsoja. Kuvittele mun puolesta semmonen, että sä oot onnellisesti päässyt Pälkäneelle, sä olet siellä niin kävelemässä, sä oot vähän marjastamassa tai kenties etsimässä sieniä. Yhtäkkiä sun päälle käy strutsi. Voittaisitko sä tän strutsin tappelussa? No se on mitä me ollaan tultu tänne tänään selvittämään, eli mä tein tämmösen kyselyn, missä on erilaisia eläimiä. Mä haluan tietää, että uskooko mun katsojat, että ne voittais ne tappelussa, ja jos ne uskoo, että ne voittaa, niin mä haluan tietää, että miten. Eli tää video tulee olemaan aivan helvetillinen voimafantasia. Siis aivan helvetillinen voimafantasia, te ette edes ymmärrä. Merkitse ylös, mitkä eläimet uskoisit voittavasi tappelussa sekä miten hakkaisit heidät. Ja tässä on kissa, jolla lagaa. Meidän ensimmäinen eläin on tosiaan se strutsi, mistä oli puhetta. Ja mä oon pistänyt tänne kontekstiksi, että strutsit voi olla jopa 3 metriä korkeita ja 150 kiloa painavia. Itähän mä sanoisin, että tommosen strutsin kanssa sitä vastaan voisi olla aika vaikea tapella. Ne on onneksi tosi tyhmiä, mutta potkaisee tosi kovaa. Et periaatteessa niinku pitäis vaan saada tosta kaulasta kiinni ja vääntää se niinku vituilleen, tiettekö te? Ja tässäkin on niinku tosi iso ero, että onko se oikeesti 3 metriä korkea strutsi vai onko se joku 2? Kun sitä ei saa juosta karkuun, niin mä yrittäisin katkaista sen kaulan, mutta katsotaan mitä muut ihmiset sanoo. 69% ihmisistä uskoo, että he pystyisivät voittamaan strutsin tappelussa. Mitäs muuten nimiä täällä on? Meillä on Jonne, Lenni, Kaapo, Kissa. Homo, en kerro. Mikko Munarunkkari. Pökkö Setä Paska Perse. Anu Saukko. Miumau, juu. Penkkaan 40 kg, tytöt tykkää, ottakaa muijat yhteyttä, 40 kiloa nousee. Miten ihmiset uskois, että ne voittaisi strutsin tappelussa? Kaula poikki, no joo, tää on mun vastaus, se olisi varmaan kaikista niin kuin helpoin juttu, mitä tehdä. Kullilla. Ei, mä luulen, että sulle ei riitä range. Mä oon pahoillani äijä, mut sulle ei riitä range siinä sun kullissas. Kaulasta kaksinkäsin kiinni ja vääntää niin kauan, että menee solmuun kautta murtuu, jonka jälkeen taivutetaan strutsin pää sen omaan persereikään. Siis mitä mä mietin on se, että kuin kovassa oikeesti noin niinku se strutsin kaulaan, että pystyiskö sen niinku paljaan käsin vääntään poikki? Vai et niinku oisko se liian kova? Kusisin päälle. Sit se vaan luovuttaa ja tappaa itsensä silleen, että no hyi. Se oli strutsi. Strutsi nyt, se on semihelppo. Sen ehkä voisi niinku paljon käsin vielä voittaa tappelussa, mutta voittaisitko sinä Olavin tappelussa? Meinaan Olavihan on siis about 25 kiloa ja varmaan joku 160-170 senttiä, jossa seisoo niinku kahdella tassulla. Niin katsotaan mitä väki sanoo. Eli yli 50% uskoo, että ei voittaisi Olavia tappelussa ja se on ymmärrettävää. En mitenkään. Ei sitä voi voittaa. Ei Olavia voi voittaa. Ei sitä voi voittaa. En voita. Olavi on voittamaton. Potkaisen munille. Hei, eläinlääkäri sano, Olavilla on keskivertoa pienemmät kivekset. Ois aika vaikea osua. Tarmo, mun koira pelastais. Se käy salille. En usko. Fuck Tarmo, legit. Olavi ois aika paha, mut kyllä mä uskon, että mä Olavin kokoiselle koiralle vielä pärjäisin tappelussa. Et sit kun se on joku semmonen, mitä ne on ne isot vittu pääkoirat, mitkä syö niitä lapsia, oliko se joku... Mä en tiedä. Mut semmonen voisi olla aika vaikea, mut mä sanoisin, että koiran kaa siinä on se, että se niinku, sä käy tuolla suulla kiinni, niin pitää yrittää dotkea sitä suuta, tai yrittää saada se, tiiäks, laittaa vaikka käden hihaa, ja yrittää saada se niinku puree hihaa, mut se voisi olla aika vaikea. Todennäköisesti, jos koiraa vastaan tappelis, niin se pääsis puremaan sua, ja... Sit kun koira oikeesti niinku puree, niinku teitä on saattanut näykkästä koira, kun se on vähän leikkinyt, mut sit kun koira oikeesti niinku puree, niin se kyllä sattuu ja siinä tulee aika ikävää jälkeä, et tota... En mä tiedä, varmaan paras betti olisi yrittää potkia sitä koiraa päähän. Mä sanoisin, se on varmaan se paras betti. Ja tiettäks te lyö sitä naamaa, jne. Jos sä lyöt sitä nenään, niin ehkä se toimisi. Mutta Olavi on kyllä liian paha, ei nyt Olavia voi voittaa tappelussa. Ja kattokaa, miten fresh drip Olavilla on tässä kuvassa oikeesti. Siis kuin fresh tää drip on. 1-10, kommentoikaa kommentteihin, kuin fresh Olavin drip on niinku... Mulla on tästä pari kuvaa. Jotenkin äijä niin helvetin gangstana oikeesti, kattokaa tätä. Kattokaa tätä ukkoa, huhhuh. Voittaisitko sinä karhun tappelussa? Ja karhut tosiaan voi olla 135-250 cm ja 45-170 kiloa. Tässäkin nyt, tässä on aika iso ero, että tuleeko sieltä 45-kilonen karhu vai tuleeko sieltä 170-kilonen karhu. Että karhu on aika vitun paha. Sitä ei pääse niinku karkuun puuhun. Mä en usko, että sitä pystyisi voittaa niinku oikeesti kukaan mitenkään, niinku kukaan ihminen mitenkään paljaan käsin.
Että se vaan niinku repissut kahtia. Rehellisesti se repissut kahtia, mutta katsotaan, mitä täällä sanotaan. 69% sanoi, että ne voittaisi karun tappelussa. 69%, että olette jotenkin miettinyt tän, että tulee joka kysymykseen vittu 69%. Ampumalla. No se on ainoa ratkaisu, mitä voi oikeasti tappaa karhu rehellisesti. Heitän Sandels-tölkillä, koska se on parempi olut. Tiesittekö, että karhutölkis lukee, että se maistuu vähän banaanille? Siinä pitäisi maistua banaani karhuoluessa. Ja mä väitän, että mä vähän maistan sen. Jos sä otat sen oluen, sä mietit, että tän pitäisi maistua banaanille. Sit sä juot sitä, sä oot, tän pitäisi maistua banaanille, tän pitäisi maistua banaanille, niin se vittu maistuu ihan banaanille. Uskon kung-fu-taitojen päihittävän myös tämän karvaisen möhkäleen. Joisin yhden jallopullon, suluissa, lasinen, ja suomalaisella sisuilla laittaisin painiksi sen kanssa, ja lopulta kun oon saanut sen kaadettua, niin alkaisin vaan hakkaan ihan paskaksi. Niin sitten lopulta kun oot saanut sen, kun sä väsytät sen karhun siinä painissa, kyllä. Kerran voitin karhun kädenväännös, niin tuskin tommosta olisi vaikea hakata, löysin turpaan älyttömän lujaa. Hyppäisin puusta sen selkään, laittaisin muovipussin sen päähän ja se tukehtuisi. Toi on muuten hyvä, miten mä en keksinyt tätä. Tän takia pitää olla aina muovipussi mukana metässä, voitte sit tappaa karhu. Otan ison kiven ja kiipeän sen kanssa puuhun, kun karhu tulee perässä. Pudotan kiven karhun päähän ja hyppään itse perässä. Painan 172 kilogrammaa. Juon sen vaan tyhjäksi ja palautan tölkin pullon palautusautomaattiin. Tölkin... No aa, totta. Mä mietin, että toi on niin kuin yhdyssana, että tölkin pullon palautusautomaatti, mutta kun siinä on toi väli, katsokaa, kun siinä on toi väli, niin se meinaa, että se palauttaa sen tölkin pullon palautusautomaattiin, eikä tölkin pullon palautusautomaattiin. Voittaisitko sinä suden tappelussa? Eli se on 80-85 senttiä korkea ja 23-80 kiloa. Tässä nyt on iso ero, että onko se semmonen olavin kokoinen niin kuin susi, että onko se semmonen 25 kilonen susi vai onko se 80 kilonen susi. Että ehkä jos se on semmonen olavin kokoinen susi, niin mulla olisi vielä niinku chanceja, mulla olisi niinku mahdollisuuksia selvitä siitä. Mut sit jos se on semmonen vitun 80 kilonen niinku rötkäle, niin se voi olla aika vaikeeta. No nyt ei ole 69%, nyt on vaan 66%, you guys fell off. Tekisin kutsuääniä ja oisin niiden frendi, mut lopulta puukottaisin selkään, suluissa, kirjaimellisesti. No joo. Ottaisin jalasta kiinni ja alkaisin pyöritteleen sitä ilmassa ja heittäisin sen seinään, ettei siitä jäisi mitään mössöä, suluissa. Oon alkanut käymään salilla. Potku päähän ja potku kylkeen ja menee sen päälle ratsastaan ja sit ratsastaa päin puuta. Mutta tässä on se ongelma, että esim. Jos sä ratsastat hevosella, niin eihän se hevonenkaan nyt vittu puuta päin ratsasta. Vaikka sä menisit suoraan kohti puuta, niin ei se siihen puuhun törmää. Mistä me päästään mun seuraavaan kysymykseen. Saako hevosella ajaa kännissä? Koska eihän se hevonen ole niinku mihinkään törmäämässä. Se hevonen kuitenkin on selvinpäin. Ja sit taas jos ei saa, niin saako se hevonen olla kännissä, mutta sä selvinpäin? Ja sit taas, jos pelkästään se hevonen on kännissä, niin saako se mennä ulos käveleen ollenkaan? Kiitos. Demoralisoin sutta piirtämällä sen mutsista furrypornoa. Toi on paha. Toi on paha. Siinä käy huonosti. Mun kissa, suluissa Misse, hyppäisi raapiin sen naamaa samalla, kun tulisin takaa asentaan pommia sen kylkeen. Sit me lähettäis vetään ja toi äijä räjähtäis. Potkaisisin päähän, jonka jälkeen nappaan kuonosta kiinni. Leikkaisin sen irti ja tekisin siitä PlayStationin ohjaimeen ne ohjainnapit. Muistatteko tän kusetuksen? Se vitun kuva siitä koiran nenästä ja sit pleikkaohjaimesta silleen. Ai sä voit... Ai pleikkaohjaimet tehdään koirien nenistä? What? Uskomattoman pieneen pakkautuva miesten untuva pussi keväästä syksyyn. Untuvatäyte on kyllästetty veltä ylkiväksi, pintakangas on 10 denierin nailonia. Se oli susi, mutta entä Suomen metsissä toinen elävä suuri peto, eli ilves? Voittaisitko ilveksen tappelussa? Ja se on tosiaan 60-75 cm ja 18-30 kiloa. Ei nyt ihan hirveän iso, paitsi jos on... Niin, no se on aika pieni itse asiassa. Mä jotenkin kelasin, että ilves olisi isompi, mutta se on semmonen olavin kokoinen vaan. 70% sanois kyllä, siis onko nää... Siis tässä on about yhtä moni niinku väittäisi, että ne voittaa kaikki. Ja about yhtä moni sanoi, että ne ei voittaisi mitään. Mä oon varmaan miespuoliset katsojat tää 70%.
hankkisin itselleni tapparan. Kun se tulee mua kohti, näytän sille persettä, jonka jälkeen se menee ihan shokkiin, ja sen jälkeen mulla olisi mahdollisuus hakata se. Tiedättekö, mikä on swamp ass? Swamp ass, eli suo perse, on semmonen tosi karvanen ja kostee perse. Tiedätkö, se on hionnut silleen kunnolla, se on ihan vitu hikinen, semmonen, tiedätkö, suo. Kyllä nyt tappara Ilveksen voittaa. No siis mä en voi lähteä tamperelaisena niinku kieltämään tätä asiaa, mut niinku, niin... Vai oliko Ilveskin Tampereelta? Sori, mä en kato. Jääkiekko on. Mä tykkään, täällä on kirjoitettu, milloin ne on voittanut hopeaa. Ei ole niinku kultia ilmoitettu, pelkästään hopeet. Ilves ei voita. Tekisin samalla tavalla kuin teen vaimolleni, kun hän ei ole siivonnut kotona. Hakkaan sen. Voittaisin sen kutsumalla Poika ja Ilves-elokuvasta tutun pojan. Oletko nähnyt Poika ja Ilves-elokuvan? Mä oon, mut siitä on tosi monta vuotta. Ei mitään hajua, mitä siinä kävi, paitsi siinä oli poika ja siinä oli Ilves. Sen verran mä muista. Jos sitä sais potkittua, niin ottais varmaan damakee, kun pienempi kuin susi, mut toisaalta kynnet ja hampaat varmaan terävämmät, niin tää on vähän sama tier kuin susi. Varmaan Andrea-liineissä saattaisin saada se hakattua. Jep, siis toi on niinku, susi vaan niinku puree, se ei niinku raavi, mut toi niinku raapis vielä. Ja sit ne on niinku, kynnet on tälleen niinku koukussa. Niin sit se ottaa susta niinku ihosta kiinni ja silleen niinku repii sen ihan paskaksi. Sen takia karambitit on sen muotoisia, kun ne on, mulla on esimerkki. Sen takia karambitit on sen muotoisia, kun ne on, kun sit se ottaa, tiiäks, kiinni. Tiiäkö, tää on niinku tehty kissan kynnen mukaan tää. Sekoita rypsiöljyä mausteet kulhossa. Lisää kulhoon Ilveksen filee-pihvit ja pyörittele ne mausteissa. Laita Ilves uunivuokaan tai pellille leivipaperin päälle. Paista Ilvestä 200-asteisessa kiertoilmauunissa 15-20 minuuttia, kunnes se on kypsä. Toihan on vaan iso kissa. No siis joo. Voittaisitko kengurun tappelussa? 90 kiloa ja 2 metriä pitkä. Tää on aika paha. Siis ja ne niinku ne nyrkkeilee ja ne potkii. Ja vittu ne potkii kovaa, kun ne pystyy silleen hyppiin tosi korkealle. Tässä oli pieni virhe. Tässä ei ollut alun perin kyllä ja ei. Tähän pysty kirjoittamaan oman vastauksen, niin... Tässä on muutama ylimääräinen vastaus. Se vähän skuffaa tän. Nyrkkeilyn taitoni ovat huipussaan. Siis mä annoin sen videon, missä joku äijä niinku, se pelastaa sen koiran silleen, että se lyö kenguruun naamaan. Niin jos sais, niinku, kun se silleen stunnaantuu hetkeksi, kun sitä lyö, niin sit sitä pitäisi lyö niinku tosi monta kertaa, ruveta pistään paskaksi. Mut oikeesti toi kenguru voisi olla tosi paha. Mä en tiedä. Mä kävin jossain eläintarhassa kerran ja siellä oli kenguruit, niin ne oli tosi pieniä. Mut niinku, vois ne oikeesti olla 90 kilosia. Vieraisisin niin kovaa, että se painialto tappaisi sen. Valid. Valid, pitää vaan syödä hernekeittoa. Sytytän vaan Australian palaan uudestaan. Lol, muistatko, kun sen palo joskus 3 vuotta sitten? Vittu meitsi. Toi on ihan valid. Toi on ihan valid, ei se tosta niinku selviä. Ei oo reilu tappelu, koska toi kenguru on käyttänyt steroidei. No siis joo. Tiukka tappelu olisi varmasti, mutta kyllä mä sanon, että ottaisin helpon snaggeritappeluvoiton. Toi potkasis multa hengen pois sekunneissa, kirjaimellisesti. Toi on hyvin mahdollista. Saattaa olla, että se potkaisee sua kerran, ja se tappelu on ohi. Vittu, tolla on isommat gainsit kuin mulla. Vähän epäreiluu, kun ei sale oo natu. Tee kengurulle näin. Leikkaa kengurusta haluamasi kokoinen korttipohja ja taita se kahtia. Liimaa helmitarroista tai napeista kenguruun ympyrän muotoinen kuvio. Voit tehdä sen myös vaikkapa vain ympyrän ääriviivat. Lasin reunaa on helppo käyttää muottina. Tee nauhoista rusettia liimaa se kuvion päälle. Horkka kenguru löisi naaman sisälle ja se oli sunille. Tämä Australian arojen Mike Tyson on sen verran viekas veijari, ettei sitä pysäytetä ilman raskasta tulivoimaa. Voittaisitteko te gorillan tappelussa? Se on meinaan 180 cm ja 150 kiloa. Tää on, nyt on oikeesti paha, niinku ei gorillaa voi voittaa, niinku kattokaa Hairless. Gorilla. Siis kattokaa tätä niinku muskelimiestä. Kattokaa tän niinku näitä käsiä, niinku mitä helvettiä. Siis miten tää on 50-50? Miten tää on 50-50 voittaisitko gorillan tappelussa? Mun mielestä on ihan yhtä mahdoton voittaa tappelussa kuin vittu se karhu. Niin kun, siis täsmälleen yhtä mahdoton voittaa. Ymmärrättekö sä kuin vahvoi gorillat on? Se vaan ottais sut ja repis sut kahtia. Niin kun se ei edes miettis asiaa, se vaan vetäis sut kahtia. Potkaisen eka palleille, jonka jälkeen potkaisen päähän ja sitten vaan hakkaan paskaksi. Mut entä jos se on tyttögorilla?
Kaikki tietää, että tytöt ei voi pidättää pissaa, koska pissa säilyy kasseissa ja tytöillä ei ole kasseja. Ja sen takia tytöille myydään tamponeja, koska ne muuten pissais housuun. Kun mä itse aina mietin lapsena, että nyt siellä mainostetaan niitä tamponeja telkkarissa, niin se on joku vittu vuotosuoja. Niin mä kelasin lapsena, että vittu, että kuseeks naiset niinku koko ajan housuun, vai miksi niille myydään tämmösiä? Mikä juttu tää on? Tipun eläintarhassa aitaukseen ja anna gorillan suojella ennen kuin poliisit ampuu gorillan. Suluissa Harambe. Repisin sen pienen kullin irti, mutta taas, entä jos se on tyttögorilla? Tyhmä insestiapina ei tajuu, mikä siihen iski. Ostan gorillaglue ja heitän sinne gorillan pesään ja sit se jää jumiin siihen ja ammun. Aivan siis tota varten gorillaglue on, sillä liimataan gorilloita. Kun on muoviliimaa ja on lasiliimaa, niin sitten on gorillaglue, millä liimataan apinoita. Sanon, että sulla on semmoset kebabmiehen kädet, että sulla on varmaan oma pizzeria. Olet erehtynyt kuvassa Mike Tyson. Voittaisitko komondovaraanin tappelussa? Se on 68-90 kiloa ja 2,6 metriä pitkä. Ja jos mä oikein muistan, niin toi ei oo pessy sen hampaita niinku ollenkaan, niin sen suu on niin täynnä bakteereita, että sit jos se puree sua, niin se haava tulehtuu tosi tosi ikävästi. Ja tää on nyt taas tämmönen niinku kysymys, että niinku onko mahdollista? En mä tiedä, se on kuitenkin lisko. Liskot on semihitaita kai, mä olettaisin, että tommonen ei juokse kauhean kovaa. Katsotaas, tää on, no suurin osa on taas kyllä. Et niinku, se olisi haaste, se painaa vitusti, se on helvetin iso. Mutta sanoin, että jos mä pääsen se selkään hyppää, tiiäks, ottaa sit niinku se kaulasta tälleen kiinni, sit tiiäks, hakkaa sitä naamaa ja kuristaa sitä, niin ehkä. Ehkä voisi voittaa komondovaraanin. Ottaisin vaan hännästä kiinni ja pyörittäisin ihan solmuun, silleen niinku Bowseri Mario 64:ssa meet vaan, jahuu, vittu ja pum, sinne niin strategisesti asetettuihin pommeihin. En ymmärrä, miksi Bowser ei oikeesti aina niinku kusee omiin muroihin. Se on niin vitun tyhmää ja oikeesti. Broini näyttää ihan kömpelöltä. Tulisin vaan takaa, ottaisin kiinni ja heittäisin yli WWE-otteel maahan. Siitä minäkin se näyttää kömpelöltä. Se ei näytä siltä, että se olisi kauhean niinku nopea ja atleettinen. Niin meitsi yhtenä Suomen atleettisimmista miehistä, tytöt ottakaa yhteyttä, niin helposti hakkaisin sen. Työnnän puukon perseeseen ja teen siitä uimapatjan. Äijä, miksi sä tekisit siitä? No okei. Se olisi uimapatjana vitun siisti. Mietin nyt semmonen puhallettu, semmonen iso lisko, sit sä vaan kellot sillä. Mut mieti, kun sä tekisit siitä kenkiä, tai sä tekisit siitä takin. Mieti, miten siisti se takki olisi, kun se huppu on niinku se liskon pää. Mietin nyt sitä. Semmonen vitun liskopuku. Sit sä pääsisit Mark Zuckerbergin ja muiden liskomiesten kanssa noihin salaisiin kokouksiin päättämään, että mitä Instagramiin saa postata ja mikä sun postauksista otetaan seuraavaksi alas. Potkaisisin sitä palleille, niin sille tulisi kovat kivut ja sit se lähtisi kotiin, mutta onks tommosella pallei? Tai tiedättekö, että joillain eläimillä ne pallit on niinku, tiedäks, kehon sisällä? Koska miksi helvetissä sä pistäisit sisäelimen sun kehon ulkopuolelle? Ootteks miettinyt sitä, että niinku palleille ei ikinä tipu paskaa, kun sä paskanat. Niinku kelaiset, jos on niinku kunnon vesiripuli, niin sä niinku lentäis edes vähän niinku pieni tippa siihen, kun ne kuitenkin on siinä niinku tulialueella, tiedättekö te, hanging low, jne. Ja sit kans toinen, että ikinä ei istu vahingossa omien kassien päällä. Mietkää, miten vitun kivuliasta se olisi, jos sä istuisit omien kassies päälle, mut ei. Ei ikinä istu vahingossa omien kassien päälle. Se on ihan uskomatonta, mitä noi on suunniteltu. Aloita keksimällä laululle nimi ja aihe. Aiheen ja nimen valitsemiseen kannattaa käyttää reilusti aikaa. On tärkeää, että laulun sanoma on selkeä ja että varaanit voivat samaistua siihen. Tavallisia mukaansa tempaavia teemoja ovat krapula ja epäonninen kelahakemus. Siinä on ollut helvetisti voimafantasia vastauksia. Näitä vastauksia siis, jos näitä nyt katsoo täältä, niin näitähän olisi ollut vielä ihan helvetisti enemmän. Jokaiseen kysymykseen joku niin kuin miljoona, niin en mä voi käydä näitä kaikkia läpi, mutta toivottavasti tossa oli ainakin suurin osa niin kuin hauskoista vastauksista. Jos haluatte lisää tämmöisiä videoita, niin jätä ehdottomasti tykkäys. Ja tilaa kanava, jos tila tututtaa, mennään sinne kohti sitä 100 000. Me ollaan tässä kuussa menty sinne aika nopeata vauhtia tässä ja edellisessä kuussa. Et se ei oikeasti, jos jatkettaisiin tätä vauhtia, niin ei montaa kuukautta menisi siihen play-buttoniin. Että nyt
vittu se vitun kanavatilaukseen tai mä tiedän missä asut.